Tässä MTV Uutiset Live. Olemme täällä Pekka Poudan kanssa katselemassa tulevien aikojen säätä. Pekka, sinä olet nyt sääkarttoja tutkinut jo tosi pitkälle. Sanoit, että melkein ainakin kesään asti. Mihinkä saakka saadaan tietää, että minkälaista säätä on luvassa? No jonkinnäköistä semmoista niin kuin parasta arvausta ajattelen, että voisi yrittää esittää sinne ihan kesäkuun puolelle saakka. Että tässä on, joka kuukausi tulee tämmöinen kuin vuoden aika ennuste. Ja sehän on aika niin kuin, mutta kyllä sen pohjalta voi esittää parhaan arvauksen, mikä siitä muodostuu omaan päähän. Ja tässä seuraavaksi sitten tulee tämä paras arvaus, mikä sinne päähän on tullut. No eilen me katsottiin yhdessä seuraavan kuukauden ennustetta ja sen mukaan tänne etelään ainakaan ei ole oikein talvea vielä tulossa ennen helmikuun alkupuolta. Miltä näyttää nyt tämä kausiennuste sitten? No se antaa niin kuin toivoa ja mahdollisuuksia, mutta kannattaa lähteä miettimään sitä tästä tämän hetken tilanteesta. Eli tästä vilkaistaan, niin okei, siinä on tämmöinen kuvaava tilanne jostain etelä-keskiosasta maata ja sitten lumitilanne. Eli tässä on liikkunut sadealueita ja tämä on mennyt niin, että ne on aina tuonut käytännössä lunta Pohjois-Lappiin, missä on miltei niin kuin ennätyslumet ja sitten etelä- ja länsiosamasta käytännössä täysin lumeton. Eli jos me pistään tämmöinen perinteinen ennuste Atlantin ylle liikkumaan, niin se näyttää tältä. Ja tämä on ollut vallitseva tilanne. Eli tässä meillä ilma jakautuu tähän lauhempaa eteläiseen ja kylmään pohjoiseen ilmamassaan. Ja pitkän aikaa tässä on pyörinyt voimakas matalapaineen alue tässä Grönlannin ja Norjan välillä. Ja siitä on noussut näitä sadealueita Suomen ylle. Ja niiden reitti on ollut tämmöinen, että etelässä sade on ollut silkkaa vettä ja pohjoiseen on sitten tullut lunta. Ja jos miettii seuraavaa tämmöistä suursäätilan käännettä, mikä tässä voisi olla edessä, niin vaikka näyttää siltä, että meillä olisi yhä etelässä keskimääräistä lämpöisempää, niin joku näistä tulevista matalapaineista sitten saattaisi ottaa vähän eteläisemmän reitin niin, että Suomi joutuisi kokonaisuudessaan tuonne kylmemmälle puolelle ja Etelä-Suomikin saisi sateen lähinnä lumena. Eli meille tulisi tämmöinen lumisempi ja loskaisempi tilanne. Anteeksi, kysyn tähän väliin, että milloin tällaista on tapahtumassa? No sanoisin, että lopputalvesta. Eli se menisi sitten helposti sinne helmimaaliskuun puolelle. Eli helmimaaliskuussa saattaisi käydä näin, että tämä matalapaineiden reitti, joka erottaa meidät kylmästä ilmasta, niin se menisi sitten vähän etelämpää suunnilleen niin kuin jostain tästä. Et tyypillistihän nämä matalapaineet lähtee pikkuhiljaa kulkee talven aikana eteläisempää ja eteläisempää reittiä ja sitten Suomi joutuu sinne kylmemmälle puolelle. Ja samalla tietysti nuo Lapin sateet siinä vähenisi. Eli siinä vaiheessa, kun ihmiset alkaa odottaa kevättä, niin sitten se talvi alkaa sieltä pikkuhiljaa niin kuin koittaa. Eli sukset ja luistimet kannattaa pitää esillä täälläkin? Ei niitä kannata pois vielä laittaa ennen kuin ollaan tuolla pikemminkin maaliskuun loppupuolella. Ja jos miettii sitten seuraavaa juttua, otetaan siihen tyhjä kartta, niin pikkuhiljaahan kun aurinko sitten alkaa maalis-huhtikuussa enemmän paistaa ja lämmittää, niin pikkuhiljaa sitten tämä kaikista voimakkain myrskyrata alkaa heikentyä. Mutta näyttää siltä, että noin heittää tuosta roskiin, että siinä vaiheessa sitten, kun, no, menkää roskiin, noin. Niin, että siinä vaiheessa, kun tuo kevät koittaa, niin huhtikuussako? Huhti-toukokuussa, niin meille voisi tulla tämmöinen pidennetty kevät. Eli tuo kevät ja alkukesä, niin täällä on tämmöinen niin kuin muuta aluetta, pohjoispallonpuoliskoa, matalampi paine ja ei niin paljon keskimääräistä lämpöisempi alue täällä jostain Skandinaviasta Pohjois-Venäjälle. Minkälaisista lämpötiloista ja minkälaisesta säästä puhutaan? No, jos tämä tilanne on tämä,
niin se tarkoittaa sitä, että meillä ilma voisi virrata enemmänkin tuolta pohjoisen kantilta, ja tänne voisi tulla tämmöisiä niin kuin kuurottaisen sateen matalia. Eli minä en rupea sanoa mitään lämpötiloja, mutta kesäkuun puolelle voisin sanoa ulottuvassa ajassa on sit se, että se lämpeneminen kunnolla, niin se voi olla todella hidasta, enkä sulje pois ollenkaan sitä viime vuosille tyypillistä tuttua juhannustakaan. Että toi uusin vuoden aika ennuste antaa hyvät mahdollisuudet kyllä semmoiselle. Eli toisin sanoen summataan vielä tämä, niin kuin meillä on tapana, eli talvi tulee siinä huhtikuun. Ja siinä vaiheessa, kun ihmiset odottaa kevättä, se voi tulla käytännössä myös minkä matalapaineen myötä hyvänsä, niin matalapaineet ottaa sen eteläisemmän reitin. Todennäköisemmin se tapahtuu vasta helmikuun puolella. Ja sitten vähitellen auringon lämmityksen myötä, kun me ollaan jouduttu sinne kylmemmälle puolelle, niin me pysytään kevään aikana siellä aika lailla kylmemmällä puolella tuota sadealueiden reittiä. Lappi muuttuu kuivemmaksi, Etelä-Suomi sateisemmaksi. Täällä se lopputalvi, alkukevät voi olla aika niin kuin loskainen. Ja tällä hetkellä se vaikka joku kesäkuu, ihan loppu kevät on niin kuin lämpötilojen suhteen niin kuin keskimääräinen siinä ennusteessa. Kun kaikkialla muualla on paljon lämpöisempää. Se pienin paine tai tämmöinen poikkeama on tällä alueella. Se mahdollistaa sen, että tämä on kyllä taas tämmöistä niin kuin suomalaista kesää. Surkuhupaa saa tämä loppukevät ja alkukesä. Kiitos Pekka näistä ennusteista ja tässä MTV Uutiset Live tällä kertaa. Palaamme pian toisin aiheen.